Moi ja tervetuloa seuraamaan tartut tarinaan lukulähetystä. Mä oon Lauri Markkanen ja mä pelaan koripalloa ammatikseni. Pienen lapsen isänä mulla tulee luettua paljon lastenkirjoja kotona. Siksi mä oon täällä. Vietämme parhaillaan isänpäiväviikkoa viikkoa ja osana kiedon meidän tarinaan kampanjaa kannustamme erityisesti miehiä lukemaan enemmän lapsille. Haastammekin nyt kaikki isät lukemaan lapsilleen isien omalla iltasatuviikolla. Luen sinulle nyt kirjan Murri ja mustikka, jonka ovat tehneet Kaisa Happonen ja Anne Vasko. En näytä sinulle kirjan kuvia tällä kertaa, joten voit käydä vaikka lainaamassa kirjan kirjastosta ja tutkia itse sen kuvia. Perillä on määränpää, polku on polku, iso on iso ja pieni on pieni. Murri ja mustikka. Tässä metsässä kaikki karhut soivat mustikoita. mursoi mustikoita ja iso. Iso ajatteli mustikoita aamulla, se ajatteli mustikoita päivällä ja illalla yölläkin. Yöllä se näki unia niistä, kun ison silmiin katsoi, niissä saattoi nähdä mustikoita. Aamuisin heti herättyään iso aloitti askelluksen. Polun päässä on mustikoita. Mustikoita silmän kantamattomiin. Sinne me menemme. Koska mur oli pieni ja iso iso, piti murin vain seurata perässä. Matka jatkuu, kunnes olemme perillä. Perillä on siellä, missä mustikat ovat, ei askeltakaan aiemmin. Iso halusi, että polkua pitkin kävellään suoraan, eteenpäin suoraan kuin viiva. Ei kiemurtelua, ei kuperkeikkoja, iso toisteli. Ison kuono osoitti eteenpäin, mutta se huomasi, jos murro oli asto polulta sivuun tai mutkitteli. Mitään muuta se ei kuullut eikä nähnyt. Ei hakkaavaa tikkaa, ei oravaa, ei muurahaisjonoa, ei keltaista perhosta, joka laskeutui korvalle, ei surisevaa ampiaista, ei valonsa leiviä hahtuvia, ei puolikasta kuuta, ei pimeän lepakkoa, ei lätäkköä, ei vesipisarapalloa hämääkin seitissä, ei tassun alla poikki oksaa. Matka jatkui, jatkui, jatkui. Murin oli vaikea pitää tassujaan polulla, jonka molemmilla puolella kuhisi metsä. Murista tuntui, ettei perille päästäisi ikinä. Ikinä. Ja sitten se vain tapahtui. Murin oli pakko tehdä Yksi suuri kuperkeikka. Murmätkähti maahan ja sen kuono pärjäytyi siniseksi. Siniseksi kuin mustikka. Mustikka. Eteenpäin komensi iso. Vaikka satoi kaatamalla, iso jatkoi kulkuaan. Vaikka iso kompastui ja oli pudota kuoppaan, se askelsi vain. Vaikka sitä välillä väsytti, se jatkoi taivaltaan iso kulki, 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 kunnes se pysähtyi. Kääntyi kannoillaan ja näki. Mitähän se iso näki? Voit jatkaa tarinaa itse vaikkapa piirtämällä. Osoitteessa tartutarinaan.fi on lisää vinkkejä kirjaan liittyen. Muista myös kuunnella viikon muut lukulähetykset. Toivotan sulle lukuiloa. Moikka!